Eikö se ole selvä asia? On helvetti. Ihan... Mitä jälleen te? Minä rahaa, pano minä rahaa. Me otetaan poliisi tähän. Minä rahaa, poliitseiko, ottamaan pois. Mitä se jälleen teki? Ei ne ole minun. On näin. Kuule, mitä sä teit jälleen? Hei, sinä et ole maksanut niitä. Viisi sinä et sanoa, käytä et niitä. kurat, kyllä palun võtta kaasa, mine ära siis nendega, mitä sä tõmbled siin, hakka vedama, vii koju need. Vitun saatanan pelle. Mitä sä laamendad siin? Hakka Sinä astuma. et käytä minun lavoja. Tead, käi piste. vittu, ma ise kasutan seda lava. Mitä sä tekit jälleen? Sinä et käytä minun lavoja. Hiiletkin maksaa jotakin. Ei kiinnosta pätkääkään. No. Sinä olet 85 € velkaa plus korot. Haista, sinä kana vittu. Võta siis ja vii Ihan need minema oikeesti. siit. Mitä sä karjud siin, nagu kuradi lollakas? Siinä on taas hiilet. Haige inimene. Se on jo teine kortti. Mine, hiilet. mine keppi oma kuradi passi ja Silver. Vittu se saa turpaa vielä. Se saa vielä turpaa. Pekka, mine ära. Minä odotan, että poliisi tulee Ja siis tähän. võta kaasa need. No soita nyt vittu poliisi. Haige inimene. Minä soitin jo poliisiin. No hyvä. No, ne näkee. Älä korista. No haige. Älä korista. Mitä sä luulet? Politseis näkee, missä tekee vitun loo. Paneme siis uue ringi peale. Paneme uue ringi. It is okay. See on, it is a civil court matter. Yeah, but it is not okay that he uses my stuff. Until that there is a court matter. It's a court matter that the court says. And other thing is that police has said that there's no barbecue in this place. He has said it to me. Aga siis vii need minema siit. You cannot use the barbecue here. Pekka, lähde nyt vittuun siitä. Minä joudun odottaa, että poliisi tulee tähän. Lähde nyt vittuun Hakka siitä. vedama need ära siit. Hei, minä Kohta odotan, tulee että näkö niin, että riittää. Joni, ära tee midagi. Ära tee. See on paha. No mä tiedän. Sa oot targem. Kao minema. Mitä sä 2 kertaa pannut mun hiilet tonne niinku... Hei, ne on minun Mene vittu lava. nyt. Kui need on sinu omad, võtta No vii ota minema. pois ne siitä sitten. Sinä et voi käyttää niitä. Siitä on No rautavuoren ota ne lupa, ne pois käy siitä. olla siinä. No ota ne pois siitä. Minä en vie niitä yhtään Joni, minnekään. ära tee midagi. Kohta tulee turpaa, jos et... Kaido, seisa vahel. Hei, sinä jo kerran heitit minut maahan. No voi sattuko. Sattuu. Joo. Sinä et voi käydä minun käsiin. Sattuu kohta vähän lujempaa.